Markku Taurinen tässä, tervehdys. Lähetän pienen insertin torstain myyntikoulutuksesta. Eli tämän viikon torstaina 10.11. kello 13-16 Inspire Me myyntikoulutus. Niin, mitäpä sitä sitten tehdään torstaina, eli tulen kertomaan, miten pääsette suoraan myynnin valtatielle. Käydään hieman läpi myyntiä eksperimentaaliseen kokemukseen perustuen, eli miten ihmisten kiinnostus toimii, miten aivot toimii. Katsotaan aivan perusteet hyvän myyntityön tekemiseen. Ja minä en osaa mitään muuta kuin tehdä kauppaa, eli closeta kauppaa, päättää kauppoja, niin tulen kertomaan tietenkin siitä alueesta. Katsotaan hieman, miksi tulee erottaa sympatia versus empatia. Katsotaan myös, mitä tarkoittaa pact, eli pieni sopimus tulevasta. Katsotaan myös myy ainoastaan ja vain etuja, älä mitään muuta.